Arvoisa rouva puhemies! Käymme tänään parhaillaan lähetekeskustelua kansalaisaloitteesta valvotun huumeiden käyttökokeilun laillistamisesta. On hyvä, että kansalaiset ovat aktiivisia ja lähestyvät meitä päättäjiä aloitteilla, joilla pyritään edistämään lainsäädäntöä. Kiitos siitä teille, hyvät kansalaiset. Arvoisa rouva puhemies! En kuitenkaan voi edistää huumeiden käyttöä. Ikävä kyllä, en edes sitä varten rakennetuissa valvotuissa tiloissa. En siis kannata tätä aloitetta. Uskon vakaasti, että käyttöhuoneet tuovat mukanaan paitsi ongelmia, niin ne levittävät myös väärää signaalia yhteiskunnassamme. Sallimalla laittomien huumeiden käyttö, vaikkakin valvotuissa tiloissa, lähetämme ristiriitaisen viestin nuorille ja yhteiskunnalle yleisesti. Kerromme heille, että huumeet ovat haitallisia ja laittomia, mutta samalla tarjoamme turvallisen tilan niiden käyttämiselle. Näin luomme vaikutelman siitä, että huumeiden käyttö on hyväksyttävää ja normaalia. Tämä vääristää huumeiden vastaista asennetta ja vaikuttaa negatiivisesti yhteiskunnan moraaliseen ja eettiseen käsitykseen. Samalla se voi jopa rohkaista nuoria kokeilemaan huumeita. Itse ajattelen niin, että valvotut tilat eivät ratkaise huumeiden käytön perimmäisiä syitä ja taustalla olevia ongelmia, kuten turvattomuutta ja kriisejä tai luotettavien aikuiskontaktien puutetta kasvuiässä. Sen sijaan huoneet voivat luoda riippuvuutta näistä tiloista ja estää käyttäjiä hakeutumasta hoitoon ja kuntoutukseen. Nämä valvotut käyttötilat saattavat tarjota myös potentiaalisen kauppa-alueen huumekauppiaille siellä, minne näitä huoneita rakennetaan. Tämä johtaisi todennäköisesti rikollisuuden kasvuun ja lisäisi osaltaan yhteiskunnallisia ongelmia. Sen sijaan, että investoisimme näihin valvottuihin tiloihin, toivoisin meidän keskittävän käytettävissä olevat jo nyt riittämättömät resurssit heille, jotka huumeet ovat jo valtaansa ottaneet. Tarjoamalla tukea ja hoitoa huumekoukussa oleville voimme auttaa heitä matkalla kohti terveempää ja itsestä vastuuta kantavaa elämää. Samalla voimme tehdä yhteistyötä viranomaistahon kanssa estääksemme huumeiden leviämisen yhteiskunnassamme. Arvoisa rouva puhemies! Vaikka valvotuilla huumeiden käyttöhuoneilla tarkoitetaan hyvää, ne eivät ole moraalisesti oikea tapa lähestyä tätä ongelmaa. Keskittämällä voimavaramme ennaltaehkäisyyn, hoitoon ja huumeiden vastaiseen työhön riittävät resurssimme paremmin torjumaan tätä vakavaa ongelmaa. Näkisin, että näin toimimalla voimme suojella paremmin yhteiskuntaamme huumeiden haitallisilta vaikutuksilta, kuten nuorten huumekuolemilta, joiden torjuminen on jo hallitusohjelmassakin mainittu. Kiitos.